No niin, ja tässä olisi Growtopia ja Kamut ja tänään ollaan Pave XDXn kanssa ja rakennetaan todennäköisesti roomi, missä olisi kaikkea ihanaa musiikkia ja postia ja tilaajat voi pistää sinne postia sitten, kun vain tulisi niitä tilaajia. Mutta vissiin tuli aika pieni ruuma. No ei se mitään, kun tuohon pistetään platform ja siihen kaikkea päälle ja voidaan vaikka lisätä sinne, kun tuolla on vettä. No jaa, en tiedä. Joten elikkä me tehtäis nyt ruumia. Kui teet noin? Se lähtee ihan varmaan. En tiedä. Mä tiedän sen. Se en tiedä. Noniin. Mä sanoin. Ei tää oo todellista. Tän pitäisi olla ehkä puolet suurempi. Kysykää oikeasti siellä kommenteissa, että mitä sitten haluaisitte tulevan lisää, jos ei yhtä. Hetkonen. Eikö mä näin väärin vai mitä? Noniin. Ui. Mä tipuin. Ok. Ja mä voisin pistää pari noin postilaatikoita. Onko musiikkia esim. Radio tai joku TV? Olisiko hänellä TV tai radio? Ei tietenkään. Okei. Ei varmaan kumpikaan oikein tiedä, mitä seuraavaksi tekisi tähän roomiin, mutta kyllä sitä vielä tulee. Hän pistää varmaan tää postia. Mä haluun nähdä. Kestää. Okei. Tästä. Katohon sänky. Juu, ja ei me oikein voida tietää, mitä me tehtäis, mutta se meni nukkuu. Nukkuu. Ja sit me voitais tehdä tänne yksi tämmöistä, mitä voi aina vedellä täällä sit. Paparei. Sitten tuohon vaikka vessa. Ei. Me tehdään toinen tämmönen. Sitten siihen vaikka vessa. Toinenkin vessa. Piti mennä toisinpäin. Tou. Ja mitäs vielä? Nyt se olisi aika hyvän näköinen jo tosta, eli pistetään vaikka mihin tämmösen hienoblogin pistäis? Tohon.
Pistetään tähän niinku sugarcaneit. Se näyttää aika hienolta. Ja tänne ylös voitaisiin vaikka pistää olenpas minä hyvä. Ja noin. Kyllä siinä ja missäs toi mun? Pistä tämmönen Halloween blokki, vaikka ei enää nyt olekaan Halloween. Mutta tuohon vaikka Halloweeni. Se näyttää ihan hienolta ja mitäs vielä? Tähänkös? Tommonen boing, boing. Siihen voi sitten hypellä ja sitten Roomin ei pääse ilman tästä. Siinä on pientä haastetta, että pääsee Roomiin. Ei. Mä tipuin vissiin kokonaan. Nyt alkaa näyttää Roomi aika hyvältä. Että toi voitaisko tehdä tässä samassa videossa toinen shoppi, kun sitäkään ei ole vielä tullut. Hei, mä en nyt halua mennä tänne. Mä kysyn äkkiin tuolta Paveaksi tehdäänkö, tehdäänkö toinen shoppi. Tehdään toinen shoppi. Tehdään toinen Miten mä nyt olen näin huono? Shop. Niin. Ei ollut helppoa. Ui. Ei sitä ole saanut siihen pistää. Taas tekee mukaan. Se olikin niin pieni, ettei sille väliä. Joo. Voin ottaa tämän platform-puolen. Joo. Tuli vähän nopeammin tehtyä, mitä mä silloin tein. Ei. Koska mä en oikein muistanut, miten sen tehtiin. Eli tuosta. Tulihan siitä saman korkon, että kyllä kai hän teki, juu. Kyllä Paavo hoitaa homman. Ei, mä en olisi halunnut pistää sitä siihen. Nyt pois. Pois. Mä kysyin äkkiä Pavelta, että onko platformeja. Ja onko platformeja? Onko platformeja? Ei. Odottakaa, jos käyn hakea platformeja. Täältä vissiin sisään. Ja olisiko tässä ollut tässä Omner-storakessa platformeja? Ei. Ei tietenkään. Käyn hakemassakin platformeja täältä mun X-Farm-sipusta. X-Farm
Sippu. Noin. Päästään hakemaan platformeja. Missä täällä oli niitä platformeja? Platform. Harris platform. Harris platform. Tuskin niitä enää tuolla on, kun mä käytän yleensä ylempää tätä aluetta. Se on vissiin, mä ainakin veikkaisin, että olisi niinku tässä, kun mentäis tästä. Tässä on ainakin noita kylttejä, voidaan pistää jossain. Diskopallo. Tämä pistää siihen ruumiin. Se on aivan varma. Ja ei ole platformeja, mutta menenpäs takaisin siihen maahan. Super Funland. Noin. Eli ei tullut tänään platformeja, tai siis miten niin tänään. No kyllä niitä tänään tulee varmaan vielä olemaan, mutta niinku en osaa selittää. 11 minuuttia kulunut. Tän me pistetään diskopallo, se on aivan varma. Ja se pistetään tuohon. Noin. Se vielä päällä. Kuunnelkaas. Noin. Ja johonkin voitais pistää. No joo, ei kyllä tarvis. Kautta dance. Kautta dance. Sitten tanssitaan. Lopputanssit. Moikka. Eli se olisi kyllä täältä Craftopia ja Kamut kiittää ja se olisi moikka.